Lukee vatsa sisään. Vatsa sisään. Se on aika helppo. Ei enää paineita, mutta Sieltä on FTV3. Mä oon Jari Mikki. Vapautuneesti sanon Kari Murri. Olen Mustakallion nyrkkeilysalilla Laadossa, täällä tunnelissa. Suomen parhaimmat puitteet tässä suunnilleen on. Missä me valmennetaan. Valtiolla perustettu vaan 1968. Lyhyt historia että isä Reijo Kalevuri nyrkkeili 90-luvulla, oli erotuomari. Sitten oli nyrkkeilytuomarina, oli ollut 2 olympialaisissa. Ja sitten hän oli tässä seuratoiminnassa monessa paikassa, oli myös täällä Lahdenlaakissa. Ja sitten oli Jari valmentaja, ensimmäinen valmentaja täällä. Ja antoi sieltä niin kun, sitten Jarille tätä Kapulan Lahdenlaakin. Vähän oli välissä niin 15 vuotta pois kokonaan, 2000-luvun alussa tuli takaisin. 75 vuotta. Kavereissa taitittiin lajilla pitikään urheilemaan. Nyrkki oli halpa harrastus, jossa kiehtoi. Ja mentiin salille ja siihen sitten koukkuun jäi. Samalla tiellä ollaan vielä 15-vuotiaana menty. Mä olin Tampereella 12-vuotias, niin siellä mä sitten tuli aika levotonta aikaa siellä Tampereella. Onneksi ohjautui nyrkkeilyn pariin. Sitä on ehkä vaikea selittää, mutta eikä se ihmisen sisimmässä on. Varsinkin miehillä varmaan haluaa kamppailla toisen kanssa. Se kova reenaaminen ja niin poispäin. Mä olen samaa mieltä jalkassilla. Mulla oli paljon ongelmia niin kiusaamisen kanssa ja tällä lailla koulukiusattu vähän. Jälkeenpäin kun miettii, että oli sellaista jotain. Sitten kyllä mekin kaveriporukalla mentiin sitten treeneihin, mutta eipä kiusattu enää. Totta kai se on, jos treenaat ja sit saat vähän itse kuntoon ja pärjää toista vastaan. Tulee itsevarmuutta sinne. Niin, siinähän se on se perusideologia tässä koko hommassa, että eihän nyrkkeilijät ole viksuja, että eihän ne koskaan tappele. Ja sitten jos joku tulee tiukka paikka, niin on nopeat jalat, että pääsee karkuun. Se on se itsetunto niin korkealla, että ei tarvitse sellaisesta tilanteesta. Osaa puhua itseänsä pois siellä. Joo. Karin isä sanoi aikanaan, että paras puolustus on juosta karkuun. Ei tee vahinkoja. No tietenkin ässä loppuottelu ja silloin oli niin kova tahto voittaa. Sitten voitin keskeytyksen kohan selässä. Se on sellainen 4 paikka. 4 matsia kaikki voitin. Kyllä se nälkä tulee, että miten se tässä kävi. Voittaisiko tämänkin vielä? Niin se vaan ja yrittää kaikkensa voittaa sen. Jotenkin mä muistan, kun Jari ottelut sieltä S-kisosta, niin kysyit, että mikä mun
paras, niin se on ehkä se Jallin matsi, se on se munkin paras matsi, että mä mietin sitä tahtotilaa ja kuinka hän oli kovassa kunnossa silloin. Olen mäkin varmaan ja näin ja oltiin mukana siellä, mutta se tahtotila huokui sinne niin voimakkaasti ja että hittorainen mä olin ylpeä. Ja sit se oli kyllä, se on mulle jäänyt niin ehkä vielä enemmän mieleen kuin monet muut. Että kun mä oon ollut siinä elämässä sitä voimakkaasti mukana. On hyvin syntännyt yhteys. On paljon kitareissuja ja takana ja yhteisiä ja sun muuta. Mä tulin sieltä Tampereelta, Niin joo. 18-vuotiaana muutin tänne Lahteen. Niin täällä vähän aikaa pyörin sitten ja siinä vaiheessa tein comebakin sitten Salille. Silloin Jari oli jo siellä yksin treenannut mun isän kanssa ja sitten Se on ihan totta. hän sanoi siellä sitten, että siellä on yksi kaveri, että tuu sinne vaan, että pääsi treenailemaan. Seuraavana vuonna jo oltiin sitten Ruotsin SM:ssä yhdessä vuonna 78. Joo. Ja siellä molemmat tuotiin mitalit kotiin. Tosiaan kaverit silloin Väikkösen mä olin yksin salilla, että laake oli vähän niin kuin loppumassa. Ei ollut vetäjää ja sitten se on varmaan puoli vuotta, mutta siinä kävi yksin joku. Kävi siellä vähän hakkaan päälle paljon. Hiljasta se on sitten Kari isä tuli töihin. Se lähti taas henkiin. Hyvä. Kyllä se varmaan kun olisi kilpailua viettiä jotain kuitenkin. Sä vietät kavereita, olette kasvanut sitten kavereita, jos se oppii nyrkkeilemään. No oppii, sä viet kisoissa ja sitten se alkaa pärjäämään. Sitten sä saat sitä omaa kilpailutehtistä tiettyä. Ihan sama, että se on se, että jos jonkun nuoren saa tuosta kilpailemaan, sitä kautta sitten tulee nämä muut kuviot, eli pärjää koulussa ne on jossain siellä syvemmällä ne syyt tavallaan, että minkä takia täällä ollaan. Totta kai se, että sitten tämä kilpailu on sillä lailla sen, että saa täytettyä, että käy siellä kisapaikalla ja valmistaudutaan matsiin. Ja meillä on taas niin koko pörinä täällä tehdään, että mitkä voi lähteä. Meillä on yli 30 lasta täällä tai nuorta täällä reenaamassa. On tämmöistä sosiaalista työtä, että nuorille yrittää pitää vähän pysyä siinä tietyssä muodissa. Ja opetetaan vähän tapoja. Täällä on käytöstapoja. Kyllä on siitä hyvä, että siellä on selvät sävelet ja mihin saat lyödä ja
mitä sä oot tehnyt. Tosiaan vähän pidetään lapsista ja nuorista huoltaan. Mä kysellään, että miten ne jaksaa ja miten koulu menee. Ja jos jotain niin suruja on, ne voi kertoa meille. Ja aika usein onkin sitten. Minä en enää silleen karjahdeessa niin kuin valmentanut. Enemmän opastan täällä salilla. Mutta kyllä se siellä on ja sydämessä koko ajan. Sieltä se lähtee. Silloin kun haluaa menestyä, pistää itsensä likoon. Siis jokainen valmentaja, näin vielä kuitenkin, ja sun muut, ketkä valmentaja sun muut tätä touhua, niin kaikkihan toivoo, että se timantti tulisi sieltä. Kannattaa tulla ja yrittää toteuttaa ne unelmia, sulla on kipinää. Jos on oma tahto, niin se pärjää. Kyllä, mä näen se on tuossa Jyrkkiöllä ihan hyvä näin. Paljon porukkaa tolilla ja hyvä materiaalia on. Ja nyt vähän toivottavasti, että Kari alkaa olla vähän vanha kuppe tuolla valmentajalla. Ei, mutta se että nuoria valmentajia. Toikin tuli. Meillä on nyt ollut yksi Juho on, joka on mukana varsin aktiivisesti. Tehdään tässä nyt koko ikäinen tai koko ikä on. Mielellään siirrytään muutenkin tätä kohdalla. Niin. Mutta jos ei jatka, ei voi sitten poistaa. Kyllä se koventaa miestä ja naista. Jostain ihan sukakotoiskin voi tulla vaikka nyrkkiä. Saatko sama? Mä en kehno. Kukeillaan väliin niin mä oon hyvin suora. Jatki asema. Tuo 7, 9. Annetaan mennä. EM oli 32 matsia ja vastustaja oli 250. Ei se oli maailman kartassa. Niin. Mitä kävi? Ne on poikki. Kerran Virolta asti suunnilleen. Tuo elämyspäivän käynnissä. Niin. 4 vuotta putkeen. Se koskee. Ja tässä nähdään tulos. Niin. Kannattaa. No niin. Hei, mutta hyvää reissua. Yes. Moikka.